Morjesta, Markus tässä taas terve. Tänään olisi tarkoitus käydä läpi, että minkälainen toi Helkaman Hell FE12 sähköfätti on ollut ja pyörään on ollut tosi tyytyväinen. Pieniä modauksia on toki tehnyt, eli tuskinpa sitä semmoista fillaria, miltä tää tehtaan linjalta tulee, mihinkä olisi täysin tyytyväinen. Eli pieniä osamuutoksia on tehty, mutta käydään läpi vähän, että mitä tuossa fillarissa nyt sitten niin kuin on ominaisuuksia ja mitä minä olen muuttanut ja mikä voisi olla toisin tai mikä on erittäin hyvää. Tässähän on tämmöiset vähän leveämmät fätit alla, eli 4,8 tuumaa on tuo leveys, eli melko pehmeä saa olla, että uppoaa. Ei perhana! Olipa fiksu veto ottaa toi kamera tähän. Paikoin on lievästi sanottuna pehmeä. Etuhaarukkana täällä on Manitou Mastodon ja minun mielestä on pelannut hyvin. Ensin piti vähän tietysti säätää, kun oli tehty jollekin keijukaiselle ne tehdassäädöt, mutta sen jälkeen kun laitettiin kohilleen, niin on pakkasissakin hyvin pelannut. Tuossa pystyy sitten säätämään aina ton, että jos haluaa lukita tuon, että se pysyy, ei jousta tai sitten joustaa, että lähinnä se on jos niin kuin vaikka tasaisella tai sitten ylämäkeen menee, niin välillä on kiva pistää lukolle niin, että ei pumppaa sitten ylös alas. Jarrut on tässä versiossa Clarksin, eli tuollainen vähän tuntemattomampi merkki, mutta ennen kuin tämä hommasin, niin tein tuommoista tutkimusta asian suhteen ja sitä oli kovasti kaikissa testeissä kehuttu, eli tuntemattomuudestaan huolimatta niin varsin toimivat pelit, eikä ole ollut kyllä mitään niiden suhteen ongelmaa, että on ollut oikein niin kuin hyvät ja mieleiset, ei ollut kertaakaan ollut mitään pysähtymisongelmia tai jos jäätynyt tai jotakin vastaavaa, että on mennyt koko ajan hyvin. Vaihteita tässä on 12, eli takana 12 kiekkoa ja edessä löytyy sitten 1 kiekko. Nyt just en muista, että paljonko niissä on noita pykäliä, mutta kyllä toi suurin kiekko on sen kokoinen, että periaatteessa niin kauan kuin pitoa riittää, niin kauan jaksaa myöskin polkea, että vaikka nyt moottoriavustusta pitäisi vähän pienemmälläkin. Eli oikein minusta niin kuin hyvä kombo tähän sähköfättiin tämmönen, että on niin kuin kummassakaan päässä ei lopu kesken tuo niin kuin välitykset. Niin tietysti. Moottorina tässä on Shimanon EP8, ihan eli tämmönen sangen yleisesti käytössä oleva moottori ja on minusta osoittautunut niin kuin oikein miellyttäväksi polkiessa, eli se osaa huomioida sitä, että kuinka paljon sille voimalle on niin kuin paljonko on avustukselle tarvetta, eli sehän ei pyöritä koko ajan samalla voimalla, vaan se niinku sen mukaan, miten itse polkee, niin säätää sitä ja se on mun mielestä ollut tosi toimiva. Siinä on ohjainyksikkö täällä tangossa. Tuosta itse asiassa lähtee virta päälle. Saadaan sinne vähän näkymää. Eli täällähän on nyt sitten toi nappi, josta säädetään, jos ylöspäin painetaan, niin tuolta sitten tulee ekoa päälle. Sitten jos painetaan toisen kerran, tulee trail ja boost on sitten toi maksimiteho, mitä voi olla. Ja sitten tässä on kävelytysavustin, eli painetaan tuosta alemmasta pitkään, niin sinne tulee sitten walk. Ja nyt jos on walk päällä,
tästä sitten painaa. Nyt se sitten lähti sieltä sitten pörräämään itsekseen, eli nyt mä pidän kiinni, se vähän sutii siinä. Eli jos on niin kuin jyrkkä ylämäki, ja kun tällä pyörällä on vähän painoa, niin siihen saa sitten vähän avustusta siihen kävelyttämiseen. Ja sitten jos sen haluaa tuon walkin pois päältä, niin kun painetaan ylöspäin, niin taas sinne sitten tulee se edellinen, mikä siellä sitten on ollut. Eli siinä näyttää nopeutta, no tuossa on edellisen lenkin matka, mikä siinä on, ja sitten 321 kilometriä olen vasta ehtinyt ajaa, kun tässä on tullut työkiireitä ja sairastamisia ja sun muita, niin jää nyt odotettua vähemmälle ajaminen, mutta nyt taas toivotaan, että tästä näin tahti kasvaisi. Osittain oli kanssa se, että kun on ollut kovia pakkasia välillä, niin ei ole tehnyt mieli ajaa 30. No sitten siellä näyttää rangea ja paljonko on. No tuo 2 tunnin lenkki oli viime kerralla ja sitten keskinopeus ja maksiminopeus ja kadenssin näyttää ja kelloa näyttää. Ja tämähän sitten juttelee tuon Shimanon appin kanssa, että sinnehän saa sitten, että se piirtää sitten karttaa ja näkee missä kohtaa reittiä on ajettu minkäkinlaista vauhtia ja minkä on ollut kadenssi missäkin kohtaa, jos haluaa tämmöistä dataa saada, niin irtoaa sieltä kyllä. No muuta vakkariahan täällä nyt on sitten, tuossa on penkin korkeuden säätö. Eli täällähän on siis hissitolppa, siitä on tullutkin noilla monella videolla jo kommentoitua. Peukkupohjaa, tätä high-techia 50-luvulta toimistotuolista. Eli wow! Minusta ollut erinomaiset toimiva sen jälkeen, kun sen saatiin nyt kunnolla oikein asennettua. Tähän tuli mulle silleen vähän osissa tämä pyörä, kun en ottanut pyöräliikkeen kautta, vaan tuli suoraan Helkamalta postin tuomana tänne Lappiin. Niin mä sitten itse tämän viime loppukokoamisen tein ja sössin ton tolpan kanssa ja piti käyttää sitten tuolla pajalla, sitten ne laittoi sen oikein. Kannattaa lukea ohjeet kunnolla ennen kuin mitään teette itse, jos et ole ennen tehnyt. Mitä nyt olen sitten itse lisäksi hankkinut, on hankkinut Ergon kahvat. Eli minun makuun oli hippasen kapeat minun käsille alkuperäiset kahvat. Näähän on nyt ottanut jo vähän tuossa osumaa. Tämähän ei suinkaan nyt johdu tää osuma siitä, että mä olisin tässä kanssa vetänyt turvat, vaan kun mä olen tässä sisällä säilytellyt tätä ja se on tuommoista takkaa vasten tuolla alakerrassa niin kuin nojannut, niin se pinta on semmoinen epätasainen ja sen myötä sitten näköjään ottanut jo vähän kolhua tosta. Mutta nämä on ollut mulla nyt sen verran vähän aikaa vasta, että mä nyt viimeistä sanaa en sano niistä, että onko ne hyvät vai loistavat, mutta ainakin hyvät. Sellainen, mikä on ollut loistava, niin on tuo lupinen lamppu. Muuten voi tuosta samaisesta Shimanon säätimestä nyt sitten ohjata tätä lamppua, niin kuin laittaa pois päälle ja pois päältä. Ja sen lisäksi sitten, että sitä pystyy sitä säätämään, niin sitten täältä kahvasta niin pystyy laittaa sitten pitkiä päälle ja lyhyitä. Ja siinä on niin kuin pimeän aikaan, kun aistii valoa, niin sitten siinä on vaihtoehtona niin kuin pitkät, lyhyet tai parkit. Että niin kuin voisit mennä vähän sillä lailla, että häikäiseekö vastaan tulijoita vaiko eikö häikäise. Tietysti tavoitteena on, että ei häikäistä. Sitten seuraava asia, mitä olen vaihtanut, niin on polkimet. Eli nehän oli aika ihan niinku jees minusta noin niinku kesäkäyttöön ne orkkispolkimet, mutta ne tapit, mitkä siinä oli, ne oli pikkasen pyöreämpi päiset kuin nämä terävät ruuvit, jotka mulla nyt tässä polkimessa on. Ja ne oli semmoiset, mitä ei siitä saanut niinku mun mielestä vaihdettua, eli päätin vaihtaa kokonaan polkimet. Eli talvella, kun kengän kannat tai kengän pohjat jäätyvät, että siellä oli jäätä siellä pohjassa, niin silloin on kauhean kiva, jos se poljin on semmoinen, että siinä on tommoset kunnon nastat, että ei sitten luista. Saattaa olla, että kesäksi lykkään takaisin ne orkkispolkimet, mutta katsotaan nyt. Olen ollut näihin polkimiin nyt tyytyväisiä. Nämä ei ollut mitään kauhean kalliita.
Sitten sellainen asia, minkä tässä huomasin, kun hankin tämmöstä laukkua tähän, että siinä kun se laukku on, niin toi maalipinta suht herkästi vaurioituu, eli naarmuuntuu. Eli mä oon nyt laittanut sinne sitten tommosta gorillateippiä. Onneksi on musta fillari, niin sopii sille, ettei kaukaa näy. Sen nyt havaitsin, että toi maalipinta niin kun aika herkkä vaurioitumaan, että muutamaan kohtaan olen mustaa ja tyrkännyt, kun on johonkin kolahtanut. Tää Ortliipin laukku, minkä on hommannut, niin tää on ihan niin kuin loistava paketti. Eli tämähän on täysin vesitiivis. Eli ei mene vettä sisään, vaikka vähän uppoaiskin. Ja tää on tälleen muutamalla lenksulla. Täällä mulla on takkia ja on varapipoa ja sitten on chain loopia. Toi muuten osoittautunut aika hyväksi kamppeeksi tää Rexin tämä ketjuöljy. Ainakin näin talvella on pelannut hyvin. Mielenkiintoista nähdä, miten kesällä. Sitten mulla on pumppu. Mä siirsin pumpun tänne pussin. Otin pumpun pois, kun mullahan oli se tuossa rungossa. Ja sit mulla on täällä siltä varalta, että pitää ottaa rengasta pois. Mulla on nyt itse asiassa vieläkin tilauksessa on rengas, vararengas, mutta en ole vielä saanut tilausta loppuun. Ja sitten on monitoimityökalu. Tätä on tullut käytetty tosi paljon, että suosittelen jotakin vastaavaa hankittavaksi. Mulla on pari tällaista ja näissä on selkeästi kuollut. Tää on tämmönen vähän niin kuin, sanoisiko, että tässä ei ole nyt niin kuin apua tohon, jos ketju katkeaa, niin tällä ei sitä korjata. Mutta kaikkea muuta kyllä, että mulla on sitten toinen se on nyt se sisällä nyt, millä sitten saa sit sitä korjattua. Mutta tää on siitä kiva, että tässä nämä on riittävän pitkiä ja saa niin kuin silleen on ulottuvuutta vähän enemmän kuin siinä mun toisessa, jossa ne on sitten semmosia lyhkäisiä, vaikkakin siinä on sitten kaikki enempi ominaisuuksia. Että nämä on näköjään vähän semmoista tämmöistä täydellistä ei meinaa saada niin kuin ollenkaan, vaan pitää olla pari. Tähän muuta mulla on täällä. Niin no sit mulla on lukko siellä, mutta semmonen siinä. Ja tämähän tosissaan sitten suljetaan niin, että tää rullataan tästä. Katsotaan meneekö yhdellä kädellä. Taitaa mennä. No ei se mene. No sit jos mietitään, että minkälaisia mulla on ollut ongelmia tai murheita. Alkuun oli vähän ton akun kestävyyden kanssa. No se oli ehkä enempi itsestä johtuvaa. Oho, meillähän on katoin, että meillähän alkaa olla toi akku vähissä. Miten se nyt näin hyytyy? Mä en tietysti ladannut sitä lähtiessä, että ajoin hyvin pehmeällä tuossa alkutalvesta. Hyvin pehmeällä lumella, kovassa pakkasessa ja hyvin matalilla paineilla, jolloin se energian tarve oli kovin suurta ja ajoin boosti päällä, kun halusin päästä helpolla, enkä jotenkin noteerannut ajoissa sitä, että se boostihan kuluttaa sitten enempi. Toinen kerta, kun mulla on sitten loppunut tuo akku, niin sehän akku ei varsinaisesti loppunut, vaan kävi itse asiassa niin, kun tätä asiaa sitten selvittelin ja muutama kommentoi ja kattelin videoita, että toi starttinappi tossa, niin siinä on jonkun sortin oma akkuvaraus tai joku sellainen, joka se voi sitten pakkasessa jäätyä. Sen verran tuli minua infottua, että rouvakiili oli jo täällä käynyt, eli nyt jatketaan sitten matkaa kohti kotia ja ei vietetty sitten tämmöistä perheen sisäistä laatuaikaa. Katsotaan nyt, laitetaan virta päälle. Miksi se ei syty? No.
lähtiikö mulla nyt akku kylmäksi? Jos sen jättää ulos, niin se kannattaa niin antaa itse sammua, niin siinä on enempi virtaa sitten käynnistäessä. Ja sitten taas tuossa Velokin videolta löysin sellaisen, että koska toihan siis sähkömoottori on, niin sinnehän saa virtaa myöskin silleen, että sinne mekaanisesti sitä tuotetaan. Eli laitetaan isoin tai se pienin vaihde, eli ykkösvaihteelle, ja sitten lähdetään työntämään pyörää taaksepäin, jolloin se sitten pyörittää myöskin moottoria ja sen myötä sinne tulee virtaa ja se käynnistyy. Eli sillä lailla voi tehdä, jos toi käynnistys tuosta niin kuin simahtaa. Shimanohan ei lupaa tuommoisesti, että se pelaa 30 asteen pakkasissa. Pelasi kyllä, mutta ei lupaa. Eli kelihän oli sellainen silloin, kun mulla tämä jäätyminen tapahtui, että valmistaja ei semmoista lupaakaan, että silloin pitäisi toimimaan. Mutta tommonenkin jekku siinä on. Sitten muuten, hei, mennään näyttämään vielä toinen kohta. Eli siellähän on sitten semmonen tommonen kumikorkki, joka kun sen siitä poistaa, niin, ja sitten semmosella jollakin kepukalla sinne työntää, esimerkiksi tuommoisella monitoimityökalun ohkaisimalla 6-kulma-avaimella, niin sieltä löytyy sitten alta katkaisin, jolla saa sitten ton akusta suoraan virran päälle. Luulin ensin, että liittyy talveen, kun tuossa kovemmilla pakkasilla, niin alkoi noi vaihteet vähän takkuamaan ja ajattelin, että se on siinä syynä, mutta ilmeisesti nyt sitten ei kuitenkaan ollut. Mä lähdin nyt sitten ensin kiristää noita vaihdevajeria, eikä se silläkään ihan saanut mennyt sitten kohilleen. Lopulta syylliseksi löytyi sitten tuolta takavaihtajasta se ruuvi, jolla säädetään sitä jousta. Niin oletan, että se on jostakin syystä jotenkin päässyt vaihtamaan asentoa. En tiedä miksi, koska siis alkuun pelasi ihan kunnolla ja sitten ne ei pelannut. Mutta sitten kun mä säädin sen, kaivoin tuolta Interwebsistä Shimanon ohjeet, että kuinka sitä säädetään, niin sieltä sitten kun sain säädettyä niin kuin ohjeiden mukaiseen kohtaan, niin sen jälkeen taas vaihteet pelasivat kuin unelma. Eli jos tulee tuommoista pientä niin kuin hankaluutta, niin ei kun joko pajalle näyttämään tai sitten katsomaan valmistajan sivulta, että mitä siellä löytyy ohjetta. Mutta ihan sokkona niitä ei kannata mennä vääntelemään. Se on tullut jo opittua. Mulla on onneksi tuossa muutama harjoituspyörä, millä on vähän treenannut noita korjaushommia. Joo, no sitten yksi semmonen, mikä olisi voinut olla paremmin, tai tämähän oli tosi hyvin silloin, kun tää oli ihan tehdassäädöissään, eli tuosta, missä nyt on kovasti teippiä, niin siitä on reikä tonne runkoon, ja siinä oli sitten semmonen juurikin sopivan kokoinen olemassa oleville johdoille alumiininen läpyskä, josta johdot meni sinne läpi ja se oli silleen hyvä. Mutta sitten kun mä asensin ton lampun, tai asennutin tuon, niin sen myötä sinne tuli sitten lisää johtoa ja sitten ne ei enää mahtunutkaan siitä samasta läpi. Eli sit mun piti tehdä tommonen oma patentti. Niin sitten joku on sitten ihmetellyt, että missä siellä on akku. Eli tossa on avaimen reikä. Ja siitä kun avaa, niin täältä alta irtoaa koko toi levy ja siinä on kiinni sitten akku. Siinä on niin kuin hyvät ja huonot puolensa. Se on tietysti kiva, kun se on tuollainen näppärä ja siisti. Mutta sitten vaimon pyörässähän toi homma on hoidettu niin, että siinä on irtonainen läppä ja se irrotetaan sitten se akku sieltä sisältä. Että jos mulla olisi useampi akku, niin tää olisi vähän työläs. Tai sitten mun pitäisi hankkia noita levyjäkin 2 kappaletta, kun se on ruuveilla kiinni se akku tuossa levyssä. Eli se ei ole nyt ihan kaikkein näppärin, mutta siis enimmäkseenhän sitä useimmilla ei ole 2 akkua ja sitä mennään sillä yhdellä ja sillä yhdellä pääsee kuitenkin huomattavan pitkälle, että jos mennään niin kuin normipohjalla, niin
veikkaan, että sen 100 talvikelissäkin ajaa, koska niin mä en ole puoleen väliin saanut 30 kilometrissä, jos mä oon nyt ajanut näillä kovemmilla pohjilla akkua kuluvaa. No, sellainen asia tuli vielä mieleen, että kun tämmöistä pyörää kun sitten valkkaa, niin tässä Helkaman pyörässä niin on aika pitkä tää runko. Eli voi olla, riippuu nyt vähän kropan mallista, niin sitten saattaa olla työtä löytää mieleinen asento tai riippuu millaisessa asennossa on tykännyt ajaa. Mä olen tuonne aika eteen siirtänyt ton mun penkin. Nyt sitä on siirretty pikkasen taaksepäin taas, koska mä ostin tohon semmosen myöskin taas Ortliebin tommosen penkkiin kiinnitettävän laukun kesän reissua varten ja testasin sitä, että miten. Ja se valitettavasti vaatii tohon, että sen saa kiinni tohon penkkiin, niin että se penkki on vähän taaempana. Mä luulen, että taas siirrän pikkasen kohta eteenpäin sitä noille ajoille, kun mä olen tämmönen käppänä. Mutta tää on siis kahta kokoa. Tää mun koko on nyt sitten niinku, se pienempi, se suurempi runko, niin onko se nyt sitten tuuman pidempi vai mitä se on. Mutta ei kauhean paljon suurempi, mutta vähän suurempi. Mutta tällä 173-senttisenä pykminä, niin tämä pienempi koko oli niin kuin, on ihan riittävän suuri. Et jos joku 150-senttinen tätä pyörää ajattelisi itselleen, niin saattaisi olla vähän suuri. Ja mun käsittääkseni tää oli nyt näitä oli vain 2 kokoa. Et sitten ehkä joutuu jotakin muuta merkkiä siinä mielessä ajattelemaan. Mutta noin niin kuin keskimäärin varmaan miehille, niin oikein mieleistä ajoasentoa löytyy. Ja siis sen on huomannut, että tosi kiva ajaa tällä alamäkeä. Se on vähän pidempi runko, tekee siitä, että se on semmoinen niin kuin, menettää ketteryyttä, mutta toisaalta taas sitten niin ei niin kuin, ihan pienistä ole milläskään. Eli jos tulee joku töyssy siihen eteen, niin se menee vaan. Jos mennään sitten taas tommosella näppäryys on sitten taas niin kuin se toinen ääripää, että sitä tuossa ei ole. Et kovin ahtaassa ei ole kiva mennä, mutta sitten taas jos on vähän enempi tilaa, niin sitten se on vähän semmoinen niin kuin, voi sanoa, että helppo ajettava. Jos teille heräsi jotakin tästä kysyttävää, niin mielellään kommentoin. Nythän mulla kokemuksia on vaan tästä talviajelusta ja siihen tää on ollut erittäin loistava peli. Vielä kun keksisi, että miten ei 30 pakkasella naama jäädy ja varpaissa paleella, niin se olisi sitten ihan jees, mutta nythän tässä nyt mennään maaliskuun alkupuolta ja kelit vaan paranee, että mä tuossa kuukauden sisään oletan, että noi meidän reitit alkaa olla niin kuin siinä parhaassa kunnossa. Eli vaikka yleensä mä en ole tästä keväästä tykännyt, kun noi puut menee rumiksi, kun niistä tippuu lehdet pois, mutta ehkä tämän pyöräilyn myötä niin tästä kevät-talvestakin tulee niin kuin, mukavaa aikaa. Mutta kokeillaan. Ei kun seuraavaan videoon. Moro!